Tervehdys. Noin. Joo, näyttää pirun hyvältä. Teidän kamat. Hei, mä lähdin kyseleen teiltä, vähän aikaa seurannut teidän toimintaa, niin kyselen sitä, että minkälaisia vaatteita te suosittelisitte tämmöiselle pyöräilijälle, joka niinku pyöräilee ympäri vuoden, kesät, talvet ja välillä vähän pitempiäkin retkiä bikepacking meiningillä, että tarvitsisi niinku pienen tilaan mennä kamat mahdollisimman köykäisiin retkuihin. Siinä on siis oikealle osastolle, että Merinovilla on niin kuin materiaali, joka toimii liikunnassa ympäri vuoden. Ja mitä näitä nyt on itse käyttänyt, niin samalla kappella on kyllä mennyt niin kesän talven. Okei. Villa, kun viilentää, jos on kuuma ja sitten taas kylmällä ilmalla lämmittää, niin joo. Vähilläkin kappella pärjää. Joo. Tietysti kun varsinaisia kerrostoimia nyt ei ole, mutta ihan tämmöinen tavallinen paita. Joo. Niin jos puhuisi nyt siitä, että just niin kuin nyt näille koville pakkasille. Niin. Jos mä lähtisin kerroksiin laittamaan, niin minkälainen se setti olisi? Ihan XXS ei ehkä mahu mulle. Mihin asti teillä on kootumis? XXL on isoin, että XXS on tuosta T-paidosta pienin. Joo. Sitten pyöräilypaidossa on XXL. Joo. Siinä on paita 100% Merinovillaan. Tämä on ihan tosi ohut. Ohut neulas. Mutta se on sitten hyvä, kun just vaikka harrastaa liikuntaa tai muuta, niin ei ole liian paksu, ei ole liian kuuma. Joo. Joo, toi toimii salillakin tosi hyvin toi paita, kun se ei ole semmoinen hiostava, että hengittää ja sit sitä voi tosi monta kertaa hikoilla ja sitten vaan tuulettaa, niin ei tarvitse joka ilta olla kesemässä. Okei. Niin, etkä tuolle riittää pitkälti niinku pelkkä tuuletus, että ei tarvii niinku joka lenkin jälkeen heittää koneen. Joo. Se on niinku ekologisesti vaan, ei tarvitse aina pestä. Eikä sitten tosiaan se niinku haju, hienhaju ei tarvitse. Materiaali, että se ei hajuja rupea keräämään samalla tavalla kuin puuvilla tai keinokuituvaate. Okei. No eli jos toi T-paito olisi se alinkerros, niin mitä sen jälkeen? Sen jälkeen mä sitten heittäisin päälle tästä tämmöisen pitkäsihaisen pyöräilypaidan. Eli tää on pikkusen paksumpi neulos. Joo. Mutta miten ne ei tääkään paina niinku mitään? No ei se ihan hirveästi paina sekään, että sekään mitään paksua neulosta, mutta se on just se on niinku liikuntaan tehtyä neulosta. Joo. Eli se on ohkasta ja sitten siinä on myös se hyvä, että vaikka sitä pikkusen hikoilee, niin se jalan venyy. Joo. Että joku muu villapaita, mikä mulla on ollut, niin se heti venähtää, kun sitä pikkusen hikoilee ja muuta. Joo, ja se tarkoittaa sitä, että jos selkätaskuun ja haluaa pyörää sitä laittaa, niin sitten ne rupeaa roikkumaan. Joo. Tää jalan venyy. Joo. Sitten on kumminkin niinku komeet värit, niin kuin tämä oranssikin, niin vähän huomioväriä, että niin kuin näkee tuolla tien päälläkin, kun liikkuu niin kuin kesäsi, jos ajaa tämän päälle. Ja ne on niin kuin pyöräilyä varsinaisesti suunniteltu. Pyöräilyä teksellä sinänsä, että ne on selkätaskut, mutta ihan yhtä lailla se toimii kaikessa muussakin. Yes. Tämä on itse käyttänyt hiihtäessä, luistellessa. Saahan sinne aina jotkut varahanskat tai voidepurki, jos tahtoo vaikka hiihtämään mennä. Joo. Ja se, että vaikka toki on ohkainen, niin se kuitenkin tuo tiivis neulos on melko hyvä siinä mielessä, että se pitää tuulen yllättävän hyvin. Joo. Mä oon itse tolla paidalla ja kerraston paidalla niin melkein nollakeleissä asti. Joo. Tosi paljon näissä on yksityiskohtia niin kuin jotenkin huomioitu nämä jutut, niin kuin, että täällä ei ainakaan vetoketju pääse kaulanahkaan jäätymään kiinni, kun sekin on niin hyvin suojattu ton. Ja sitten on peukalon reitään, saa ranteet suojaa. Tosiaan ne taskut on tehty. Joo, no ne on loistava, niin että ranteet pysyy lämpöisenä sitten, ettei hihat nouse ylös suotta. Pieniä yksinkertaisia juttuja, mitä itse funtsittiin, että mitä vaatteessa halutaan, että on. Ne siinä on ja sama sitten just toi takatasku. Että kun niin ne on teidän suunnittelemia juttuja. Vau, joo. Ajatus siitä, että menee pyöräilemään ja heittää nyt sitten on se lompakko tai puhelin taskuun, niin kun siellä on yksi vetoketjutasku, niin ei tarvitse funtsia, että pysyykö se kyvissä vai ei. Joo. Ja sitten on pari avotaskua, mihin on sitten nopea duppaa vaikka juomapullo tai lisää. Niin joo, se onkin kaksi taskua siinä. Joo. Ja tähän etuosan leikkaukseen, niin me saatiin vähän ideaa tuosta niin kuin Kelin Lokosta, joka on ottanut vaikutteet tuosta niin kuin nattasten tunturimaisemasta, jonka säkin tunnet. Joo. Niin tää vähän tää leikkaus menee kans tälleen vinosti niinku tossa. Joo. Kaikella on tarinansa. Joo. Tää on meidän jäkälätakki sitten. Ajatuksena oli suunnitella mahdollisimman monikäyttöinen semmonen työmatkapyöräilyyn, kevyen liikuntaan, mutta sitten myös arkikäyttöön tämmönen takki.
taas pikkusen paksumpi neulas, tiivis neulas. Joo. Ja tuulen yllättävän hyvin. Ja tuplakangas tuossa taskujen kohdalla, että siinä on myös kuotta. Mutta se on sen takia, että olisi niinku mahdollisimman monikäyttöinen. Tuulin kanssa suojaa kaulaa ja sitten tällaisena tätä voi käyttää ja monikäyttää ihan niinku toimistotöissäkin. Joo, joo. Harvasta vaatteesta voi kyllä sanoa, että sitä on niinku käyttänyt sekä hiihtolenkillä että työhaastattelussa, mutta olen käyttänyt tätä mun takia sekä työhaastattelussa joo, että hiihtolenkillä. Kyllä. Tämä kyllä tosi niinku sitä huppua, että joo, meitä inoon huppuu, koska joo, sitä tarvii tosi harvoin, useimmiten se vaan roikkuu tuolla. Joo, joo. Niin kuin näkee, niin sitten on kauluri erikseen, sit, jos haluaa. Joo. Mutta tässä on semmoinen kombinaatio, joo, jos tällä lähtee liikenteeseen, joo, niin pärjää aika paljon. Myös ilman sitä kuorta. Niin. Yes. Eli mukavat nimet näillä. Eli tämä oli Naava, oli tämä. Tämä on Jäkälä. Jäkälä on tämä verkkatakki. Tämä on sitten havu. Koska vihreä väri. Joo. Ja tämä on sitten Apila. Yes. Keli Apila. Joo. Ja sitten tietysti havusta on toinen kombinaatio, punainen väri, nimeltään Kaarna. Joo. Joka taas sitten muuten on aivan sama paita, mutta siinä on vain eri väri. Joo, joo. Värejä pitää olla. Joo. Tämä on kyllä tosi miellyttävän tuntunut tämä materiaali ja niin kuin kaunis. Joo, se on on teitä seurannut jonkun aikaa ja nyt taas kun täältä bongasin keli Made in Finland. Oikeesti. Joo, kyllä. Se on niin kuin, me ollaan kompakti yritys, mutta me halutaan, että me ei tingitä niistä arvoista, minkä takia me ollaan tätä ryhdytty tekemään. Joo. Me halutaan tehdä ihmisille kestävämpiä ja niin kuin ekologisesti kestävämpiä vaatteita. Joo. Et se on tärkeää. Me halutaan pitää tuotanto Suomessa ainakin niin kauan kuin me pystytään, että tuodaan samalla työtä Suomeen ja ylläpidetään tätä tekstiilivalmistustaitoa, mikä täällä on kuitenkin ollut. Joo, joo, muihin maihin, mutta kuulostaa aivan loistavalta, että olet rohjennut lähteä täällä teettämään vaatteita. Ja niin kuin tuosta laadusta näkee, niin ompelujäljestä ja tuosta noin, niin että kyllä niin kuin taitoa riittää. Joo, ei taida mikään ihan nyrkkipaja olla, joka näitä. Joo. Et nyt saumoja tekee. Niinku, ensin aluksi tehtiin, tämä on tehty Jyväskylässä, mutta nykyisin tehdään Kiteellä. Esimerkiksi se paita on tehty Kiteellä. Ja joo. Siellä on Marimekon vanha tehdas, joo, jossa on työntekijät aivan huipputaitavia. Joo. Joo. Mistäs toi Merinovilla tulee? Se tulee Uudesta-Seelannista ja se neulotaan Italiassa. Et siellä on semmoinen tehdas, joka on 1800-luvulta tehnyt hommia. Että löydettiin niin kertalaakista, kun saatiin näytteet tästä, niin oltiin silleen, että ei ole vaihtoehtoja. Joo, joo. Varasti, joo. Uudesta-Seelannista, niin oliko siinä joku ajatus siinä niin kuin tämän materiaalin hankkimisessa, että onko tämä, niin kuin, millä tavalla tämä on tuotettu? Tai... Totta kai se on, joo, mutta se on myös yksi, niin kuin, että Blessing Vapaata on ja sitten on semmoinen ZQ-sertifiointi sillä villalla, joka tarkoittaa sitä, että eläinten olosuhteita valvotaan. Ja okay. Joo. Pyritään pitämään niistä lampaista hyvää huolta. Joo, joo. Tämä on kyllä niin kuin jotenkin niin vaikea kuvitella, että tämä on niin kuin villapaita. Joo, niin, niin, kyllä. Joo, moni on sanonut, että musta on villa. Ei, tämä kyllä, me ei ole huijata. Joo, joo, joo. Niillä on pitkät perinteet sillä tehtaalla, mikä ne on tekee. Joo. Ja ne osaa tehdä, ne tekee monelle huippumuotitalolle ihan pukukankaita. Joo, joo. Ja sitten kun se villa tulee semmoisilta lammastiloilta, että se kangastehdas itse omistaa, niin ne pystyy kyllä sitten sanomaan, että miten sitä lampaita on kohdeltu ja joo, kentata, jo, miten se villan tuotanto on tapahtunut. Se oli yksi syy siihen. Jo. Sen lisäksi, että se neulos on niin erinomaista laadusta. Joo, joo. Te olette saaneet silleen avainlippumerkin ja Design from Finlandit. Ja sitten siellä on jotain asusteita vielä. Joo. On pipo, joka on niin kuin tuplamerino, eli se on tuota samaa jäkäläkangasta. Sitten se on myös riittävän slimmi, että se pysyy ainakin meikäläisen kypärän tämän lavan. Joo, tämäkin on, ei ole mikään turhan paksu. Ja sitten on kumminkin niin kuin pituutta jonkun verran, että joo, ei ole ihan semmoinen niin kuin päälakipipo, että menee hyvin korville, joo, ja suojaa. Miten mallia haluaa sitten, tai pako enemmän tai vähemmän. Joo, joo. Ja sitten kun sen tosiaan, jos pipo on päässä ja vetäisee tämmöisen vielä sinne alle, niin sitten pärjää jo aika hyvin. Että... No niin, heitähän nyt hattu kanssa päähän, niin näkee vähän miltä. Tolleen me hiihdettiin just hiihtolomalla. Joo,
se oli kyllä superhyvä. No niin, sehän suojaa posket ja kaikki. 17 raati oli pakkasta, niin sitten saa tuubi alta pois, kun rupesi hakemaan liiankin hyvin. Joo. Sitten meillä on ollut nyt noita Chisunot Silence huive ja toi Emilia Lahti, joka juoksee tuolla 5. Hänellä on nyt 8 päivää jäljellä, niin joo. Hän on sieltä tullut jalan koko matkan juosta ja pyöräille, niin osa tuotoista menee hänen lähisuhdeväkivallan vastaisen kampanjaan. Me ollaan oltu tosi iloisia, että me ollaan saatu hänen kanssa tehdä tätä. Hänellä on pieni juoksulenkki. Pieni juoksulenkki, joo. Ihan niin kuin käsittämättömän hyvin hän on. Kuinka paljon hän on juossut siellä nyt? No semmoinen reilu 2000 kilometriä. Siitäpä nyt sitten. Pyörällä sen pystyy tekemään, joo, ei juosten. Joo. Niin, ja sitten tietysti vielä tuota asusteesta, niin irto hihat. Aa, okei. Okay. Joo, niin, no se on meidän uusin tuo. Tämä on vähän tälleen, mutta irto hihat on siis erittäin monikäyttöiset siinä mielessä, että jos nyt ajatellaan vaikka, että ei halua jostain sitä pitkähästä pyöräilypaikkaa. Joo. Sittenhän voi tehdä myös niin, että ottaa lyhythihaisen pyöräilypaidan. Niin joo, siellä on semmoinenkin herkku vielä. Lyhythihaisena, mutta sitten joo. Tuli se hiha, niin sitten siinä on pitkähästä paidaa. Niin, se on muunneltavuus sitten lenkillä helppoa, kyllä, että ei tarvitse kääriä hihoja, vaan ottaa hihat veksi. Tämmöisiä irtohihoja on pyöräilijöiden lisäksi juoksijat kysellyt, joogaajat kysellyt, ja eilen yksi semmoinen golfpari kertoo, että se on hirveän kätevä golfkentällä. Vielä ehkä siihen bikepackin meininkiin, mistä lähdettiin keskustelemaan, eli yleensä mulla on joutunut olla oikeastaan niinku tuplavaatteet mukana, yksi paita menee likaiseksi, että aina pitää olla niinku vaihtopaita, niin voisiko tässä olla jotain semmoista ajatusta siihen, että mä en tarvi kuin yhdet vaatteet sinne reissuun, että ne tuulettuu yöaikana, kuivuu, niin mä voin laittaa ne niinku käyttää niitä samoja vaatteita viikon. Joo. Periaatteessa kyllä. Niin. Se käytännössäkin, että, joo. Se, että kun villa on antibakteerinen kerran hajuja, joo. Siinä ei ole varsinaisesti mitään estettä, miksi sitä voisi käyttää vaikka viikon putkeen. Joo. Itse asiassa eilen kuultiin, että joku kaveri ei ollut merinovaatettaan pessyt 3 vuotta. Se on ehkä jo vähän siitä voi tulla jo peltipaita. Tosiaan. Erinomaisesti käy bikepackingin just sen takia, että niitä ei välttämättä tarvitse ottaa niin paljon pesusia. Ja noin varmaan menee niin kuin, tuntuu niin ohkaiselta, että se varmaan menee nyrkkiin niin kuin toi. Joo, kyllä toi teepaita. Paita. Ja sitten jos se ei paina paljon, se ei sitten ihan haittaa, vaikka niitä olisikin kaksi paita. Joo, kyllä. mitkä sun tulevaisuuden suunnitelma? Tuotekehittelyä, lisää tuotteita, onko tulossa? Joo, no koska me ollaan pieni yritys, niin me laajennutaan tietenkin niin kuin hirmu hitaasti. Mutta tuossa on nyt näytillä meidän uunituore proto, että meillä tulee, toi oli niin tykätty toi pyöräilypaidan pitkähihanen malli, että me tehdään siitä uudet värit vaan. Joo. Ja sitten on tulossa semmoinen myöskin toivottu pitkähihanen paita ilman pyöräilytaskuja. Toi tulee olemaan sit niin kuin tosi monikäyttöinen, koska toi neulos on niin siistiä ja pysyy hyvänä, niin toi on niin kuin hirmu hyvä ihan... Just sieltä taas toimistolle. No joku tämä niin kuin, pien V-kaulus ja raklahihan, niin tähän näyttää niin kuin, se käy kaikkeen. Niin kuin, tosi niin kuin tyylikkäältä paidalta. Mutta toivottavasti myös sopii niin kuin aluspaidaksi tuonne. Joo, ja mä veikkaan, että siellä ei ole turhia saumoja eikä vetoketjua eikä mitään sitten. Nimenomaan se, että tästä paidasta jonkun verran tuli palautetta, kun aluspaitana käyttö, niin tuo vetoketju on sitten jollakin. Joo. Nyt ei sitten sitäkään. Tämä toimii, missä nyt vaan haluaa käyttää juoksussa pyöräilyssä, joo. Ei ole niin kuin enää sitä, että jos kun vierastaa polkupyöräilypaidan käyttöä juoksussa, niin voi ostaa tämmöinen, ei ole taskuja. Ok. Aivan loistava oli kuulla noista kamoista. Mä mielelläni sovittaisin. Joo, totta kai. Noit juttuja. Joo, kyllä se näyttää ihan sopivalta. Tuntuu ihan älyttömän hyvältä. No niin, tosi kiva. Olisiko se siinä? Tää on tässä. No niin, hieno juttu. Mä voisin sitä kukkaraan joulut tästä verkkopakkiin, niin mä kokeilen sitä sitten myöhemmin. Joo, tehdään näin. Selvä, kiitos.